kind CCR. Okei. Okay. Meillä on parempi. Okei. Okay. Rouva soitti sen mulle, me ollaan keikkailla. Joo, tämmönen vanha hieno, varmaan 60-luvun biisi, se. Niin Stand By Me. Eikö tää sovi tämmöiseen yhteisölliseen tilanteeseen ja tilaisuuteen? Eikö se niin herkkäkin? Niin. Onneksi et tiedä siitä asiasta kaikki. Onneksi. So darling,